Siinä on hattuja vähän. Saanko mä 6 kappaletta? 6 hattua. Sitten sketsin tapahtumapaikka. Tässä on mies ja nainen taas. Missä tapahtuu? Täytyy olla ulkosalla, koska mä käytän hattuja. Jossain ulkona. Soutuveneessä. Mitä siellä tapahtuu? No esimerkiksi verkkoja. Selvä. Verkkoja nostetaan soutuveneessä. Ehkä se riittää. Nenne ja Martti. Missä suhteessa nämä ihmiset ovat keskenään? Aviopari vai? Vaikka aviopari, mutta mies soutaa. Selvä. Mies soutaa. Joo. Ja aloittakaa ihan neutraalisti ilman sen suurempaa tyyppiä, koska tyyppi tulee täältä. Älä viitsi nykiä nyt kuule. Minä en osaa soutaa, koskaan soutaa. Joo, mutta hitaammin. Mä en saa tällä puikkarilla tätä verkkoa ylös. No souda nyt kuitenkin. No huopaanko vaiko soudanko? Tuonne päin pitäis mennä. Eli? Sun täytyy siis niin kuin... Eli Mikkeliin, eli minnekin. Tässä nyt odotetaan neitiä, kun neiti vaan sanoo, mihin mennään, niin tämä sufori kyllä menee sinne päin, minne me halutaan. No, tuonne päin, koska se verkkohan on tuolla, se toinen. Mikkeliin päin. Kyllä. Saalis on tuolla. No niin, sinne päin. Tässä ollaan menossakin. No, tuleeko siitä mitään? Soudan nyt. Päästään saalille. Я дробуш, ну. Как мою зовут не подробуш. Это брат жизни не дядя. Хельсинки. Хельсинки. А, водка. Ei kiitos, ei minä en tuota periaatteestakaan ole niitä miehiä, jotka votkaan sortuu. Mutta... Ei mennä. Kärpänen! Minä pois silmistäni! Ei olisi pitänyt juoda. Minä en kestä tätä.